vuosi sitten kuulin erästä miehestä, jonka isä oli kuollut eturauhassyöpään 3 vuotta aikaisemmin. Nyt hän on ollut lääkärin luona ja lääkäri on löytänyt hänestäkin kyhmyn. Hänen PSA-arvonsa ovat koholla. Tämä mies säikähtää, onko hänellä sama kohtalo kuin isällä. Varmaan hänen mielessään kävi läpi, olenko minäkin kuolemassa? Onko minun matkani päättymässä? Ja mä kuulin tästä, mä olin tuolla erässä kristillisessä järjestössä. En kokenut mitään erityisiä tunnetiloja. Rupesi vaan vaivaamaan niin paljon, kun kuulin tämän uutisen. Että menin sinne heidän luokseen erääseen palaveriin. Sanoin, että voidaanko keskeyttää tämä palaveri? Voisimmeko rukoilla hänen puolestaan? Sitten mä menen hänen luokseen, lasken kädet hänen päälleen. Ja rukoilen, että Herra julistan terveyttä tämän miehen elämään. Eikä mitään sen kummempaa. Lähden pois siitä. Menen jatkaa töitäni. Viikko sen jälkeen tämä mies soittaa minulle puhelimessa, sanoo, että hän on ollut lääkärissä. Se kyhmy on hävinnyt, PSA-arvot on normaaleja. Mä paljon paremmin puhun, kun te taputatte. Tiedättekö, Jeesus teki ihmeen tämän miehen kohdalla. Ja tiedättekö, mitä hänen elämässään tapahtui? Hän alkoi todistamaan Jeesuksesta. Hän alkoi töissä kertomaan. Hän alkoi kertomaan ihmisille. Ja sen jälkeen monet ihmiset on tullut minun luokseni pyytää rukousta ihan tämän yksittäisen tapauksen takia. Koska tämä mies innostui, koska Jumala teki hyvää hänelle. Haluatko säkin innostua, kun Jumala tekee sinulle hyvää? Sinulle hyvää. Ei pelkästään siihen naapurille. Sanoppa sille naapurille, minulle hyvää. Toinen mies oli viime syksynä 37-vuotias. Hän oli polttanut lähes koko ikänsä tupakkaa. Ja nyt hänellä oli lääkäri todennut kroonisen keuhkoputken tulehduksen. Hän kertoo mulle kirjeessään, kun hän meni kauppaan ja kantoi ruokakasseja, hänen piti pysähtyä läähättämään niin kuin rääkätty koira. Hän oli niin sairas, 37-vuotias mies. Ja hän tulee meidän kokoukseen, meillä on normaali kokous menossa, rukouspalvelu. En edes muista sitä tilannetta kunnolla. Hän pyytää rukousta. Me rukoillaan hänen puolestaan. Hän kaatuu maahan. Pyhä Henki koskettaa. Hän lähtee pois. Ei mitään sen kummempaa. Vähän sen jälkeen tulee kirje. Ja hän kirjoittaa. Mä olen täysin parantunut. Mä juoksen portaita ylös alas. En halunnut sanoa vielä siinä kokouksessa, mutta tiesin, että nyt Jumala teki jotakin. Hallelujaa. Ja tiedätkö, mä haluan sanoa herätyksestä semmoisen asian, että niin rakasta kuin meille on sanoa, että herätys on tulossa, niin ystävä, meidän tulisi sanoa, että herätys on täällä. Meidän tulisi alkaa julistamaan uskossa sitä. Tiedätkö, Raamattu sanoo, että se mitä me uskossa pyydetään, meidän tulisi jo odottaa se saaneemme. Jos saaneemme, sitä on usko. Usko vaikuttaa tässä hetkessä. Se ei ole huomisen asia, se vaikuttaa meidän tässä hetkessä. Usko tulee tähän hetkeen ja siihen hätään, mikä sinulla on nyt tässä hetkessä ja haluaa tuoda avun sinun elämääsi. Sä et voi, niin kuin mun ystäväni Juho sanoi, että Pyhä Henki puhuu hänelle, että minä en asu sinun huomisessasi. Herra asuu meidän tässä hetkessä. Kyllä hän tietää kaiken huomisenkin, mutta tämä hetki on se hetki, jolloin hän haluaa vaikuttaa, jolla hän haluaa auttaa, jolla hän haluaa tuoda oman säälinsä ja rakkautensa sinun luoksesi. Ja mä sanoin lääkärille, että mä tunnen tässä pistävää kipua tässä kaulalla. Ja nyt äsken tuossa, kun selkien puolesta rukoiltiin, mä sanoin mun ystävälle, että miksi mä en huomannut, että vaikka oli hartia, niin sehän on selkää. Ja nyt kun sanottiin, että niska, niin mä tulin välittömästi tähän ja maasta noustessa mä en tunne täällä mitään kipua.
Ja tässä kaulalla oli semmoinen lämmin tuossa maatessa, eli nyt varmaan sitten se parantui. Halleluja, annetaan aplodit Herralle. Kuka on innoissaan siitä, että Jeesus parantaa? Halleluja!